Hyvää päivää internet, täällä Club Hara. Tässä on Jose ja mun nimi on Johannes. Me ollaan taikureita ja mentalisteja ja oudon viihteen lähettiläitä. Tällä kanavalla löytyy piilokameravedätyksiä, muijauksia, taikatemppuja, opetetaan ja vaikka ties mitä. Kaikenlaista siistiä. Käykää tilaamassa kanava, seuratkaa meidän hommia. Me päivitetään tänne kaikkea uutta jännää jotakuinkin viikoittain. Tilatkaa!